olen Jari ja mä kokeilen tässä, että miten videon ja videoklipin siirto onnistuu tuonne YouTubeen. Tässä pitäisi haastatella nyt, mutta tuolla taustalla siellä haastatellaan ja tuolla haastatellaan. Eiköhän nämä riitä haastattelusta. Miten monella teistä ei ole nyt sitten mielessä joku aihe? Itselle. Se pitäisi onnistua tapahtumaan sen itsensä esitteleminen semmoisessa, jos alkuteksti nyt on kuvannut 10 sekuntia, niin ei siihen paljon enempää, 10-15 sekuntia, mutta rauhallisesti kun sen tekee, niin voi siihen 20 sekuntia.